täällä sitä ollaan Järvenjäällä ja justiin tossa otin GoProlle tän rintapanssarin mukaan. Arta, auta armias, kun mä laitoin sen kuvaamaan, niin ei mennyt luikaus, kun se akku, se rupesi jo yskimään, että akku loppuu ja ei kuvaa mitään. Se meni saman tien akku tyhjäksi. Saman tien, vaikka mä latasin akun täyteen, tarkistin, että akku on täynnä, niin ei. Täällä on liikaa pakkasta, vaikka on 1 aste pakkasta, niin ei GoPron akku kestä yhtään mitään. Se on ihan perseestä. Kun ei se akku kestä yhtään mitään. Saisi nyt kesä olla, niin se voisi olla vähän parempi. Se on saman tien tyhjä, kun mä en kerinyt yhtään kuvaan sillä mitään, kun se on tyhjä. Se on saman tien, kun pistät kameran kuvaamaan, niin minuutissa tai 2 minuutissa akku on tyhjä. Se on saman tien, se on tyhjä. Joo, on se jännä. Alkaa olemaan vanha GoPro, niin nyt pitää alkaa kohta säästää sitten uuteen GoProhon tai johonkin muuhun tällaiseen Action kameraan, mutta Action kamerasta en tuu ostamaan Brekoa. Se on ihan varma. Sitä en tuu ostaa. Enkä mitään Denverin näitä Action kameroita. Ne on ihan perseestä. Mutta ei tässä muuta. Mä ottelin kuvia täällä. Täällä tuulee. Nyt ei oo kylmä, mutta tuulee. Ei oo kylmä nyt, mutta tuulee. Tuulee. Niin täällä sitä ollaan Järvenjäällä. Ja katsellaan ja näkyvillä, että minkälainen lenkki tässä tulee. Ja tulee jonkunlainen lenkki, että nyt ei ota sormiin yhtään. Nyt täällä voi ottaa valokuvia ja muuta. Kuvata tätä matkaa täällä. Ja tällaista, ei tässä sen ihmeempää. Tällaista mennään Järvenjäällä ja saadaan hyvä lenkki tästä aikaiseksi. Ja tämmöistä niin harmittaa vaan, kun toi GoPro-akku lähti saman tien tyhjäksi. Että mikähän senkin akun on mikähän siihenkin akkuun on tullut, että se alkaa olemaan nuhanen akku. Että mun pitää kans ostaa varmaan siihen uusi akku, kun se on noin nuhanen, että se ei yhtään kestä, kun on pikkusen liikaa pakkasta, niin ei yhtään kestä. Niiaa saman tien se akku siitä heti. Mut ei sille voi mitään, sellaista se on. Nyt on niin mahtava ilma, lähtee ulkoileen, aurinko paistaa mukavasti ja mä ottelen valokuvia ja meen täällä eteenpäin. Et ei tässä sen ihmeempää. Näihin auringon mukaviin sunnuntain talvimaisematunnelmiin täältä. Ja yritän ottaa vaikka kännykällä jotain kuvaa tai mitä nyt ottaa sitten, video tai kuvaa ja kameralla kuvaa. Niin pistetään kuvatkin sitten koneelle ja katsotaan minkälaista kuvaa tuli ja miten saadaan ne teille sitten näkymään. Niin katsotaan sitten, jos se GoPro jotain kuvas. Jos ei kuvannut mitään, niin sitä ei voi mitään, mutta jos se kuvasi, niin sitten kuvasi. Mutta ei mulla muuta, niin mä jatkan tätä lenkkiä täällä ja katsellaan ja näkyillään. Ja meikäläinen rupeaa nappaamaan niitä valokuvia, kamerat tanaan ja kuvia napsimaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.